Oristajajohtajat, tänään tehdään 1 kappale rahkaplättyä. Ja nimensä mukaisesti laitetaan hiukan maitorahkaa sinne. Nyt ammattilaiset suosittelen Valion maitorahkaa, 25 grammaa täyttä kamaa proteiinia. Jätetään tästä lähin pois joukonen Ermanin jäniksen perseet, maistuvat kaikki rapian verran kamalammat. Vitun vaikea sana. Sen jälkeen me laitetaan vähän kananmunia, itse käytän 3 kananmunaa tässä. Vois vaikka laittaa 4 tällä kertaa, kun on vähän muutenkin. Hiukan tarvii jauhoa laittaa. Itsellä on ainoastaan vehnäjauhoa. Jos joku on kroisos ja rikas kuin perkele, niin käykää ostamassa maissijauhoa tai jotain muuta, niin saatte sen kanssa homman pysymään paketissa tuolla pannuun sitten. Ja jos olette muutama läskiintynyt tai saanut hirveän keho itsellenne hankittu jollain reenillä, niin todennäköisesti kannattaa laittaa hiukan lisää proteiinia sinne joukkoon, niin ottaa sit oma masu vastaan. Meikäläisen loppuu vastaanottokyky pelkästään jo noilla matskuilla, niin jätetään nää siinä vaiheessa pois. Ja sitten herkkuperseen ollaan, niin pistetään hiukan stevia ihanaa makeutusainet sinne joukkoon, niin avot. Mutta ei tässä oikeastaan siis jokainen kotikokki tämän hanskaa jollain tapaa itsekin. Vaikein osuus ehdottomasti koko suoritteessa niin on munan rikkominen. Ja mulla on ainoastaan 1 harjoitusmuna tossa, että niin toivotaan, että menee hyvin. Sitten täältä päin löytyy 1 kappale tehosekottimia. Aamuisin kun tätä itse tekee ampalaksi esimerkiksi, niin se on melkein niin, että pannu lämpeämään, kaikki matskut tehariin ja sitten sen jälkeen kun on mömmö valmis, niin melkein pannu on kuumana ja sinne niin tulee hyvää pannukakkua. Mutta tää ei oikeastaan ole mitään kauhean ydinfysiikkaa. Sitten tietty sen jälkeen kun ollaan laitettu pannut kuumaksi ja muuta, niin tiedetään mitä sinne on laitettu sisään. Mutta ei mitään. Mä rupean veivaan näitä kasaan ja katsellaan sitten sen jälkeen mitä tapahtuu. Otan meikän. Otetaan vaan koko paskanauhan, niin sit toi leikataan. Joo. Sulla on joku videoeditori kuitenkin. No ai, mun kyllä mä vähän. Joo. Jos ei muuta, niin nyt on aika vaihtaa. No niin, ja sitten alkaa tää tappava paisto-operaatio. Siinä on rasva jo pannuun. Se unohtui tuosta ensimmäisestä listauksesta edes laittaa siihen mukaan, mutta joka se nyt on jotain Flora, Afni ihana kulinesse, jos on kulinäristi, niin sillä jos on kunnon rasvan perään, niin pistää aitoa voita sinne joukkoon. Tää ei oikeastaan sen suurempi temppu ole. Kannattaa muistaa, että tässä on nyt vaikka sinne se 2 ruokalusikallista laitettiinkin jauhoa, niin tää on kuitenkin rahkan päällä tehty tää itse kastike, niin se ei ihan niin jämäkkätöisesti ole mitä normaali lettutaikina. Eli pistää vähän paksumman satsin tohon, niin sit homma toimii ihan ok tuota kääntövaihetta. Pistää hiukan, ei ihan maksimia kannata, muuten tulee aika ruskeet ulos tuolta pannut. Noin niinku nimenomaan kun on paksumpi, niin tarvii hiukan pidemmän aikaa siinä pysyy pannun päälläkin. Niin antaa palaa tosta hiukan miedomman lämmöllä, niin ei tarvii sit niin tummu nyt vetää. Tai jos tummemmasta tykkää ja vetämisestä, niin sit vaan, mut se on kunkin oma häpeä se juttu. Ei siinä mitään, katsellaan tuossa kääntövaiheessa uudestaan, että kuinka se vittuu se voi saada menemään. No sit kääntyy. Tässä on niin meikäläinen on ainakin niin tumpelo, että kannattaa hiukan pistää pannu tonne päin ja kääntää, niin se menee suht paljon nopeammin. Tai ei ole ihan niin paljon mitään voltteja heittelemässä tuossa ilmassa mitä muuten. Ja jos joku jumalauta laittaa postaukseen jonkun linkin, missä heitellään näitä jumalauta ilmaa, niin se on sit niinku just teidän elämästänne pois se, että olette semmoisen harjoitellut. Meinaa normaali ihminen pärjää ihan tämmöisellä peruskäännöllä. Tulee ihan hyvänäköinen räiskele tosta.
V1 kanssa pistään tuommoiset hetken päästä poskeenne, niin ei muuta kuin jääkää lipomaan huulianne. Se on moni. Käy. Ole päällä. Joo. Hyvä. Ja täältä löytyy nyt sit niin kuin lupaantui, niin paljon mansikkailloa, ihan pieni semmonen haalittu tommonen sokerikreme siihen päälle ton niinku. Mut älkää yhtään aliarvioi, kun noin niinku pläty maku itsessään meinaa. On hyvä plätty, mut sit vaan niin kuin sanottu, pulkki päällä, kattokaa tätä ruhoa, tähän mahtuu, niin haetaan sitten ne viimeisetkin kalorit tosta tommosilla lisähöysteillä. Mut plätty tehty kuitenkin sillain terveellisesti, että joku teistä, ketä katsoo hiukan enemmän mitä naamaansa laittaa, niin pystytte ton sit siitä vetäsemään itsekin. Mut ei muuta kuin me ruvetaan vetää tästä seuraavaksi V1 kanssa. Se ei nyt päässyt tänään ollenkaan videokuvaa valitettavasti. Ehkä seuraavalla kerralla, kun se näyttää meille, miten tehdään joku crème brûlée tai jotain muutakin, että se on hirveä kokki, mutta me vedetään näin. Yes. Ja vannomatta paras. Se vielä käy. Käy vai? Joo. Noniin, ja siellä se on saatana.